Kiitoksia tosiaan järjestäjille. On miellyttävä olla täällä puhumassa aika tärkeästä asiasta, omasta mielestä erittäin tärkeästä asiasta. Mä toimin Teknologiateollisuus ry:n Brysselin konttorin vetäjänä, ja semmoisia rakkaita aiheita mulle on tietenkin tuo metalliteollisuuden ja prosessiteollisuus. Mä oon hyvin kiitollinen siitä järjestäjille, ettei ne pyydä mua ollenkaan arvaamaan ja kertomaan ja ajattelemaan, että miten EU pitäisi reagoida tähän Kiinan tilanteeseen, että riittää vaan kertoa ja koettaa arvioida se, että kuinka Kiina kehittyy lähiaikoina. Se on paljon helpompaa. Se on itse asiassa varmaan helpointa, jos ajatellaan koko maailmaa ja erilaisia maita, jotka täällä toimii, niin Kiinan ennustaminen on ehkä kaikkein helpointa, koska Kiina on järjestelmätalous, systeemitalous. Ja niin kuin tässä taisi jo muutamat puhujat todeta, niin Kiina myös noudattaa niitä suunnitelmia, eikä vaihda niitä joka vaalikauden jälkeen. Mä oon tämmöisen hyvin pienen esityksen tähän koettanut teille rakentaa, ja te olette varmaan tietoisia siitä, että tämä Kiina-asia on todella paljon esillä erilaisissa tiedotusvälineissä, samoin EU-komissio, erilaiset organisaatiot Brysselissä tekee selvityksiä, strategioita, arvioita siitä, mikä on Kiinan rooli ja miten Kiinaan pitäisi suhtautua. Ja jos tämä tilaisuus olisi ollut esimerkiksi perjantaina, niin mä olisin pystynyt osallistumaan huomenna tuolla Brysselissä järjestettävään tämmöiseen EU-Aasia-keskuksen järjestämään tämmöiseen seminaarin What Prospects for the Chinese Economy, jossa puhutaan juuri siitä, mistä minäkin koitan teille tänään kertoa, ja olisin ollut vielä viisaampi sen huomisen seminaarin jälkeen. Valitettavasti en siihen pääse osallistumaan, koska mä menen yhdessä yhdessä Suomen valtuuskunnan kanssa tuonne Pariisiin OECD:n terästeollisuuden ylikapasiteettiseminaariin. Tässä on ottanut näitä muutamia näitä papereita, jotka on viime aikoina kirjoitettu ja julkaistu tässä tähän aiheeseen liittyen. Tosiaankin näitä on siis valtava määrä. Lähes jokainen kynnelle kykenevä edunvalvontajärjestö, teollisuusjärjestö Brysselissä, komissio, parlamentti, kaikki on tehnyt jonkinnäköisiä papereita, ja ne on julkaistu ihan tässä viimeisen kuukauden aikana. Ja niistä saa hyvän käsityksen, ja niistä, jos niitä lukee ja jaksaa lukea ja on koittanut niitä lukea, niin saa aika hyvän näkemyksen ja käsityksen siitä, että miten tähän asiaan suhtaudutaan. Eikä siinä kauheasti ole eurooppalaisten välillä eroa, ja se kuva on suurin piirtein se, joka tänä aamuna on tässä piirretty. Mä koitan teille vähän valottaa niitä taustoja, miksi se kuva on sellainen kuin se on. Tässä on tämän huomisen seminaarin ohjelma, ja näette, siellä on hyvin paljon asiantuntevia esitelmöitsijöitä, ihmisiä, jotka kertoo ja tietää, mistä puhuu. Myös, niin kuin tänään todettiin, EK on tehnyt, tai EK:n kanssa yhdessä itse asiassa olemme tehneet tämmöisen paperin. Eli haluan tällä kertoa teille vaan sen, että tätä on mietitty, ja aika isolla porukalla, ja useat ihmiset on tätä miettinyt. Ja sen takia mä uskallan aika varmasti sanoa se, mitä mä tänään sanon, eli sen suunnan, mihin Kiina on menossa ja mitä Kiina tekee. Yksi kaikkein parhaimpia tietolähteitä on Timmermansin think tankin vetäjä Jonathan Holzlag, joka juuri julkaisi uuden kirjan tässä pari viikkoa sitten, How China's Trade Ambitions Challenge Europe. Eli hän käyttää tämmöistä termiä kuin silkkitie ansa, silk trap, silk road trap. Ja hän koittaa sillä kuvata sitä, että mitä Kiina tekee ja miten Kiina etenee tässä omassa politiikassaan. Ja tuossa on noita erilaisia odotuksia, joita Kiinalle ulkomaat asettaa, EU ja lähinnä USA. Ja mä sanon heti teille sen, minkä mä olin aikanaan Japanissa, asuin 6 vuotta, ja sen jälkeen, kun mä Japanista muutin takaisin Suomeen, niin sen jälkeen, ja siellä Japanissa tehtiin Kemiran kanssa vetyperoksiditehdas, ja sen jälkeen mä sitten tulin Tanfeltille ja Metsolle, jossa sitten olin tekemässä 2 tehdasta Kiinaan, eli yhden sinne Shanghain lähelle ja sitten toisen Pekingin lähelle. Eli noin 15 vuotta elämästäni tein siellä Aasiassa aika aktiivisesti töitä ja nimenomaan tehdasprojektien kanssa. Ja se, mitä mä siellä opin silloin, niin mun mielestä se vahvistuu näistä kaikista analyyseistä, joita nämä ihmiset, jotka on tutkinut tätä vielä enemmän kuin minä, jotka on vielä parempia Kiina-asioita kuin minä olen, niin pystyy teille kertomaan.
Samoin ne teistä, jotka oli eilen Temmin ja Petri Peltosen ansiokkaasti järjestämässä EU-tilaisuudessa, niin siellä kansliapäällikkö Gustafsson kiteytti sen niin loistavasti, että jos olisin saanut Jarin tänään tänne, niin mä olisin pyytänyt Jarin sanomaan sen minun puolestani. Hän sanoi juuri sen, mitä mä tänään sanon tässä näin kohta. Oleellista tässä Kiinassa ja Kiinan toiminnassa on se, mikä on esimerkiksi näissä kahdessa lauseessa todettu, jotka on suoraan kiinankielisistä lähteistä käännetty, ja niistä, jos ne luette, mitä siellä luetaan, niin siellä on hyvin määrätietoista, eikö niin? Määrätietoista tulevaisuuden tavoitteita asetantaa, ja määrätietoisesti kerrottu se, että Kiina haluaa olla maailman supervalta. Kiina haluaa olla ykkönen, eikä se Kiina halua olla ykkönen missään halpatuotannossa, eikä vaatimattomissa tuotteissa. Tänään kuultiin laivateollisuutta, täällä puhutaan supernopeista luotijunista. Kiina haluaa olla niissä ykkönen. Kiina haluaa olla innovaatiopolitiikassa maailman ykkönen. No, mä en näitä teille lähde lukemaan englanniksi, jos saatte lukea siitä, että niitä ei ehkä tarvitse lukea siitä. Ja kysymys kai meille eurooppalaisina on se, että pystytäänkö me kilpailemaan ja miten meidän pitäisi tähän kilpailuun, tähän ambitiotasoon vastata. Mä en ota siihen tänään kantaa, jos myöhemmin voidaan keskustella, mä kyllä kerron oman mielipiteeni, mutta se on niin vaikea kysymys, että siihen mä mieluummin en ota kantaa. Mutta esimerkiksi jos puhutaan tästä just tästä autoteollisuuden, voisi sanoa niin kuin tämmöisestä vallankumouksesta, kun siirrytään polttomoottorista sähköautoihin, niin Kiina on näyttänyt varsin minusta konkreettisella ja uskottavalla tavalla, että ne pystyy olemaan maailman johtava sähköautojen valmistaja. Siellä on sähköbusseja 350 000 käynnissä, ja sieltä tulee kaikki ne akut, joita käytetään maailman sähköautossa tällä hetkellä. Ei ole epäilystä mun mielestä siitä, etteikö Kiina tulee olemaan johtava sähköautovalmistaja. Toinen semmoinen hyvin... Nämä on teille vain uskovahvistukseksi siitä, että Kiina on tosiaan jo nyt hyvin merkittävä pelaaja maailmanmarkkinoilla. Toinen on tämä alustatalous. Mulle aika outo, mä oon insinööri ja prosessi-insinööri, että mä en ihan tarkkaan ymmärrä, mitä se alustatalous tarkoittaa, mutta nämä on mua viisaammat on tässä sitä tutkinut ja todennut, että USA on se paikka, jossa tätä alustataloutta eniten tällä hetkellä harrastetaan. Siellä on vahvimmillaan se osaaminen ja teknologia. Seuraavaksi tulee Aasia. Ja Eurooppa on tuossa Afrikan tasolla vähän niin pikkusen iso. Kyllä mun mielestä tämä on niin kuin faktaa, ei tämä ole kuvittelu, etteikö Kiina olisi aika voimakas jo nyt ja pystyy vielä vahvistumaan tästä eteenpäin. Yksi tapa, millä Kiina toteuttaa sitä 5-vuotissuunnitelmaansa ja sitä teollisuuspolitiikkaansa on, niin kuin äsken tässä todettiin jo hienosti puheenvuorossa, on lainat, valtion takaamat lainat tai valtion antamat lainat edullisilla ehdoilla. Ja nämä luvut, jotka te tässä näette, jotka on niin kuin mun käsittääkseni triljoonia, jos mä en oikein ymmärrän, niin se mitä tässä kannattaa katsoa on se, että jos tästä löytyy tämä niin kuin nämä on Maailmanpankin myöntämiä lautoja, Euroopan investointipankin myöntämiä lainoja, ja nämä on sitten kiinalaisin myöntämiä lainoja. Sä ajatte aika ison eron tässä, eikö niin? Jos mä oikein tämän nyt äkkiä lasken, niin tässä on niin kuin vähintäänkin 10-kertainen, jos se 100-kertainen ero siitä rahan määrässä, joka on investoitu Kiinassa erilaisiin teollisiin kehityshankkeisiin. Aika merkittäviä summia rahaa. Siellä todetaan tämä uuden silkkitien kehittäminen. En tiedä, huomasitteko eilisessä lehdessä uutista siitä, kuinka Macron ja presidentti Xi ovat allekirjoittaneet aika merkittäviä noin 40 miljardin arvosta kauppasopimuksia Ranskan ja Kiinan välillä. Viikonloppuna lauantaina, kun katseltiin Brysselissä uutisia, niin italiankielisiä uutisia, niin siellä kauhistuneena katsottiin sitä, että kuinka italialaiset on myynyt sielunsa kiinalaisille. Ja mä otan tuosta suoran lainauksen Italian Triesten satamajohtajan lausumasta, joka mun mielestä kertoo hyvin siitä, että miten tämä käytännössä tänä päivänä etenee. Politiikka siksi, mutta miten käytännössä etenee. Ihmiset puhuvat geopolitiikasta, mutta minulle kyse on vain bisneksestä. Näin sanoo Italian Triesten sataman johtaja. Ja te tiedätte ehkä paremmin kuin minä, että Italia on, ja Ranska on yksi protektionistisimmista maista EU:n sisällä, jotka noin Brysselissä harrastaa semmoista protektionistisempaa kauppapolitiikkaa.
Ja nyt ne on ne maat, jotka on allekirjoittanut merkittäviä kauppasopimuksia. Ja jokainen, joka tuntee kauppasopimusta ja allekirjoitusdynamiikkaan, tietää, että niitä kauppasopimuksia on valmisteltu vähintään 2-3 kuukautta. Että ne ei tullut mitenkään yllätyksenä. Näitä voisi jatkaa hyvinkin pitkään, eikä tässä ole teille enää nyt ehkä mitään muuta. Tämähän ei ole ensimmäinen satama, jonka kiinalaiset täältä Euroopasta hankkii käytännössä vaikutuspiirinsä. Siellä on siellä Kreikassa yksi toinen satama, mutta tämä varmaan jatkuu. Ja ehkä tässä on hyvä sanoma myös teille, että se on tämmöinen projekti, kontrahtointi, financing, operation, se kaikki on paketti, eikö niin? Se ei ole mikään tämmöinen yksittäinen yritys, joka koittaa epätoivoisesti vientilainoilla hankkia bisnestä. Se on kokonainen paketti, jossa valtio on mukana. Tämä ei ole salaisuus, eikö niin? Valtio on siinä mukana, se rahoittaa, se tuo toimijat sinne, koska se rahoittaa, niin se määrää, ketkä niitä toteuttaa. Sillä lailla se etenee aika tehokkaasti, se Kiinan suunnitelma. E-kauppa on yksi samanlainen, jossa Kiina on hyvin pitkällä ja tulee varmaan vielä toteuttamaan jatkossakin hyvin, hyvin hyviä ja maailmanlaajuisesti merkittäviä hankkeita. Ja sitten mä pääsenkin näihin johtopäätöksiini. Mun mielestäni Kiinan kanssa on sillä lailla tärkeää pragmaattisesti edetä, että ei ole varmaan olemassa sellaista yhtä oikeaa, en tiedä onko edes yhtä eurooppalaista politiikkaa sen suhteen, että miten tässä pitäisi menetellä, vaan jokaisen maan on kyllä ihan aidosti itse mietittävä, että miten me suhtaudutaan Kiinaan, mikä on meidän tilanne siinä. Kiinalla on semmoinen myös mielenkiintoinen, vähän vanhakantainen ajatus, että tämä valmistava teollisuus on kuitenkin se, joka pitää ensin saada maailmanluokan teollisuudeksi, ennen kuin ne katsoo, että he ovat niin tyytyväisiä siihen omaan kehitykseensä ja kehityskulkuunsa. Ne ei katso enää, että ne olisi tämmöinen halpa tuottaja, vaan ne haluaa tulla näihin korkein lisäarvon tuotteisiin, niihin tuotteisiin myös, joissa suomalainen teollisuus on, että ne tulee sen varmaan tekemään. Ihan uskoisin vääjäämättömästi. Vielä pitkään, niin kuin tässä sanotaan kolmannessa bullet pointissa, Kiina tulee keskittymään vientiin. Tämä ei ole Suomelle mikään yllätys. Tämä ei pitäisi suomalaisille olla mikään yllätys, koska viennistä tulee ne hyvinvointimarkat, eikö niin? Jos Suomi olisi kotimarkkinatalous, niin meidän kansantalous olisi käsittääkseni 30% pienempiä, meidän hyvinvointi olisi 30% pienempiä. Kiinalaiset ajattelee ihan samalla lailla. Niillä on paljon sisäisiä ongelmia, paljon eriarvoisuutta Kiinassa, niiden täytyy nostaa koko kansan elintasoa, ja ne ajattelee näin, että se tulee viennistä ne rahat osin, ei tietenkään kokonaan. Toisin sanoen lopputulemana summa summarum, Kiina tulee, niin kuin me toivotaan, uudelleen balanssoimaan tai uudelleen hakemaan sitä oman taloutensa ja oman yhteiskuntansa balanssia, mutta se on erilainen tapa kuin mitä me toivottaisiin. Ja nyt mä, jos sallitte, palaan tässä puheenjohtaja sanoista, kun mä puhun liikaa, niin kuin vaimo sanoo aina tunnin kuluttua, että on hetki hiljaa vähän. Tässä on tämä toiveiden lista, joka meillä on Euroopassa, rebalancing the Chinese economy. Se on ilman muuta niin. Näin tulee tapahtumaan, mutta eri lailla kuin me kuviteltiin. Bilateral trade imbalance eivät tule sitä tekemään. Lähi 10 vuotta aikana. A level playing field for investors eivät tule sitä tekemään, koska heidän koko taloutensa on rakennettu sen varaan, että yksittäiset kansalaiset säästää ne sinne keskuspankkiin, ja se keskuspankki jakaa sitä rahaa, ja sitten tulee viennin kautta lisää vaurautta. Level playing field for IPR exchanges. Tässä ne on tiukassa paikassa. Siinä vaiheessa, kun ne itse rupeaa tekemään jotain sellaista, jossa on IPR. Mutta niin kauan, kun niillä itsellä on merkittävä IPR, niin kauan tässä ei tapahdu mitään. Fair competition in third markets ei tapahdu. Afrikassa on sellainen tilanne, että Afrikassahan kiinalaiset on aika aktiivisia, ja ne tulee sinne omilla projekteilla, omilla tarjonnallaan. Ja aika paljon niitä Afrikan projekteja rahoitetaan EU:sta. 80% rahoituksesta tulee EU:sta. Mutta tiedättekö, mikä on prosentti projekteista, jotka menee Kiinaan? Se on se 80%. Siellä on varsin vähän muita toimijoita.
Make China sign up to more liberal trade rules. Tässä varmaan jonkin verran. Ne joutuu antamaan periksi, niin kuin Japani aikanaan joutuu antaa Amerikalle periksi, niin ne joutuu antamaan periksi. Ne tulee antamaan mun ennusteeni mukaan sillä lailla, niin kuin Japanikin antoi, että ne keskenään sopii Kiinan sisällä, että okei, annetaan 10% meidän markkinoista ulkomaisille, niin sitten ne on tyytyväisiä. Miksi mä uskon sanoa näin? 2001, jos muistatte vielä ne, jotka oli silloin kauppapolitiikassa mukana, 2001 Kiina halusi tulla WTO-jäseneksi. Tehtiin tämmöinen WTO Accession Protocol, jossa WTO-jäsenet määritteli muistaakseni, oliko 6 vai 5 ehtoa, joilla Kiina lupasi ne täyttää, että kun Kiina nämä täyttää, niin sitten pääsette täysjäseneksi. Montako niistä ehdoista Kiina on tänä päivänä noin 18 vuoden kuluttua täyttänyt? Niistä 5 säännöstä. Petri taitaa muista. 1. 4 on täyttämättä vielä tänä päivänä. Eli sen takia uskon sanoa, että okei, varmaan ne oman etunsa nimissä jonkin verran antaa markkinoita ulkomaisille toimijoille sen takia, että ne haluaa sitä teknologian siirtoa, mutta ei ne sitä muuten tule sitä kansainvälisen kaupan VTO-sääntöjä merkittävästi ratifioimaan. Nyt mä pyydän puheenjohtaja kovasti anteeksi. Mä tiedän, että mitä mä sanoin kuulostaa kovin negatiiviselta ehkä, mutta näin ei kuitenkaan ole. Ja mä palaan sitten vielä tähän oikeastaan tämän italialaisen satamajohtajan lausuntoon ja sitten tähän omaan johtopäätökseeni. Me suomalaiset ollaan opittu selmiämään. Meillä on itse asiassa tuossa naapurissa aikalainen haaste ollut aina. Ja kiinalaisetkin on pragmaattisia. Ne on paljon pragmaattisempia varmaan kuin esimerkiksi me. Meillä on visioita, meillä on filosofioita, mutta kiinalaiset on pragmaattisia, niin ollaan me suomalaisetkin loppujen lopuksi. Kyllä me tästä selvitään. Mutta meidän täytyy kehittää semmoinen oma fiksu Kiina-strategiamme ja sen mukaan edetä. Ja valitettavasti on niin, että aina ja kaikissa kohdissa se meidän Kiina-strategia, paras Kiina-strategia, ei ole sama kuin EUn paras Kiina-strategia. Mutta silloin, niin kuin Italia on tehnyt jo valintansa, niin kuin Ranska on tehnyt jo valintansa, niin Suomenkin pitää tehdä valintansa, että me noudatetaan omaa strategiaa. Niin kuin jääkiekossa sanotaan, me pelataan omaa peliä. Valitettavasti näin on tehtävä. Ei sen takia, että se olisi hienoa ja kauhean kaunista ja eettisesti oikein, mutta meidän on pelattava omaa peliä. Niin tekee Ranska ja Italiakin. Niin tulee tekemään muutkin EU-maat aika nopeasti. Kiitoksia, puhemies.